Yksi maa voi painaa rahaa loputtomasti, ja koko maailma maksaa siitä. Se maa on Yhdysvallat. Toisen maailmansodan jälkeen maailma tarvitsi yhden vakaan valuutan. Vuonna 1944 päätettiin, dollari hallitsisi kaikkia. Silloin dollari oli katettu kullalla. Jokainen muu valuutta oli sidottu siihen. Mutta vuonna 1971 USA katkaisi kultakytkennän. Nyt jäljellä oli vain luottamus. Silti koko maailma käytti sitä yhä. Öljyä myytiin vain dollareissa. Jokainen maa tarvitsi dollareita energiaan. Se loi loputtoman kysynnän dollarille. USA voi vain painaa maksaakseen velkansa, mitä mikään muu maa ei voi turvallisesti. Kun se painaa, maailma tuntee inflaation. Monet maat haluavat nyt irrottautua. Kiina ja muut käyvät kauppaa omalla valuutalla. Se, joka hallitsee rahaa, hallitsee maailmaa. Mitä tapahtuu, kun luottamus loppuu?